Terve. Nyt olisi tarkoitus lähteä etsimään uponnutta purjelaivaa. Ja tämä laiva on uponnut 1740-luvulla tänne Raahen edustalle. Ja tarkalleen ottaen me ollaan täällä Lapaluodon edustalla, maiva perällä. Ja tuossa on Koninpään eli Hevosenpään saari. Ja tämmönen purjelaiva olisi legendan mukaan uponnut 1741 tuohon Koninpään edustalle. Ja se laiva oli tuomassa sotatarvikkeita Tukholmasta Raaheen. Ja Raahen museoedustalla olevat 4 tykkiä on tästä laivasta peräisin. Ja se laiva ajautui kovassa tuulessa karille tuossa. Ja se upposi siihen. Sitä lähdetään nyt etsimään sukeltelemalla. Katsotaanpa miten käy. Thank you.